paras mitä voi tehdä, housut jalat. Reisi liikkuu vaikka tuntuu pahat. Eka nousut ylös ja ryömien alas. Täällä ei pidetä sprinttejä salas. Tuuri, paras mitä voi tehdä, housut jalat. Reisi liikkuu vaikka tuntuu pahat. Eka nousut ylös ja ryömien alas. Täällä ei pidetä sprinttejä salas. Yks vuos sain kurupuhelu. Topikki oli hullu ur. Hei, mu, jö. Villipuhe kohta huoku ilmaa. Ideana porras juoksu kisa. Ja niinhän siinä kävi, et vedettiin seuraavana kesänä eka tuuri läpi. Ja nyt on 3 kertaa takana. Kolmas kerta toden sanoo, ja se oli mahtavaa. Hehkutettiin vuosi tulevaa tuuri. Jopa Jopi oli porras kuuri. Mänty suolistettiin monttuun, mut nousi sieltä kun nykäsen pomppuu. Portaiden päällä ajatus ontuu. Ne sanoo, että kaikkeen tottuu. Happonee, se on aina yhtä maagista. Saa aikaa jotain legendaarista. Tuuri, paras mitä voi tehdä, housut jalas. Reisi liikkuu vaikka tuntuu pahas. Eka nousu työs ja hyö vie alas. Täällä ei pidetä sprinttejä salas. Tuuri, paras mitä voi tehdä, housut jalas. Reisi liikkuu vaikka tuntuu pahas. Eka nousu työs ja hyö vie alas. Täällä ei pidetä sprinttejä salas. Sussun ääni kaikuu aulangon huipulta starttiin. Jokaisen alkuspurtti nähtiin kuittuva maali ennen. Ja selkeä oli, et selkä selätti mut. Mut lisäsi suu, se herätti mus. Yeah. Yksähä kimmist oli pulkine. Yeah. Vansku oli mestari spurtti. Kisa paidoista kumarrus ja kiitos. Ne tarjos urheiluliike. G-sport. Yeah. Mukana viimein myös mystiinen sarkkinen. Lähes kaiken hoiti guru Salmine. Yeah. Viime hetkil messin pirtee ja parkkinen. Kuvauksen hoiti L. Martine. G-sport.com eli studio valauma. Portat rullalle ja samalla välkkyy salama. Yeah. Ja heti vois kysyä, milloin uudestaan? Vuosi väli. Mut silloin huudetaan. Tuuri, paras mitä voi tehdä, housut jalas. Reisi liikkuu vaikka tuntuu pahas. Eka nousu työs ja hyö vie alas. Täällä ei pidetä sprinttejä salas. Tuuri, paras mitä voi tehdä, housut jalas. Reisi liikkuu vaikka tuntuu pahas. Eka nousu työs ja hyö vie alas. Täällä ei pidetä sprinttejä salas. Tuuri, paras mitä voi tehdä, housut jalas. Reisi liikkuu vaikka tuntuu pahas. Eka nousu työs ja ryömiä alas. Täällä ei pidetä sprinttejä salas. Tuuri, paras mitä voi tehdä, housut jalas. Reisi liikkuu vaikka tuntuu pahas. Eka nousu työs ja ryömiä alas. Täällä ei pidetä sprinttejä salas.